Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa meillä on Hot Chip Challenge. Eli tämmönen ilmeisestikin melkoisen tulinen sipsi täältä paketista, mikä on tämmönen ruumisarkun mallinen. Niin täältä pitäisi löytyä yksi sipsi. Täältä löytyy tämmönen, että selvisin. Katsotaan, saanko pitää sen vai en. Löytyy tarra, sitten löytyy rippistä sipsi ja hanska. Olen kuponki ja sitten tosiaan ohjeet. Eli 5 minuuttia pitäisi olla juomatta ja syömättä kuin mitään muuta kuin on saanut tuon sipsin syötyä. Ja pistetään hanskaa käteen ja katsotaan, että mitenkä meidän käy. Mulla on tuonne puhelimeen ajastimeen ajoitettu 5 minuuttia. Niin lyödään se täältä sitten päälle, kun aika on. Ja pussia auki. Missä se on täällä? Tuommoinen, vähän tumman näköinen. Haisee aika pahalle. Tää voi olla huono idea. Mutta ei mitään, lähdetään katsoa miten meidän käy. No, vähän se vähän potkaisee. Surppeja olen tyhjä ja sieltä lähti 5 minuuttia käyntiin. Teitä nyt kyllä ollut niin paha, mitä mä oletin. Mutta ilmeisesti tässä on semmoinen, että minuutin välein meinaa tulla semmoinen potkaisu. Ja kyllähän tämä koko ajan niin kuin voimistuu tästä. Että todellakin on niinku tulinen kyllä. Oho. Mutta en alkaa vielä mitenkään ylitse pääsemätä. Joo. Mitäs nyt sitten? Kohta olisi minuutti mennyt. Joo. Ja sieltä tuli muuten aika jännä. Aika tavallaan tasan minuutti, niin tuli semmonen uusi aalto. Huhhuh. Polttaa lähinnä oikeastaan kurkussa. Ei oikeastaan muuten. Ehkä ihan vähän meinaa kyynel tulla. Mutta. Joo. Eikä ne ennätä nyt pussillista syö. Tai söi, kun tää pussi on enää pieni. Ai voi. Katsotaan, tuleeko uusi aalto. Vähän niinku meinaas tulla uutta aaltoa. Vähän mennään nenäronta vuotaa. Perkele kun tulee viestiä noita. Ajattelin tota mobiilidata pois päältä, niin ei tuu viestit läpi. 2,5 minuuttia. Viestää vasta tosiaan kyllä. Ei
Jaksaako sitä muuten? Jossakin videolla olin katsomina, niin joku väitti, että oli pahempi kuin toi Hukin ja Kamoritz-haaste. En tiedä, en ole käynyt, mutta olen miettinyt, että lähtisin käymään kokeilemaan sen. Ja joo, jos se on, jos tämä on pahempi, niin kyllä mä siitä haasteesta selviän. Että sikäli täytyy ottaa selvää, että näissä ei kummissakaan ole määrä, mun mielestä mieltään niitä kovilleita. Että paljonko on tässä ja paljonko on siinä, mutta väittäisin, että jos tää on tulisempi, niin kyllä se tulee selvitettyä. Vähän mennään silmästä tulla vettä, mutta ei tää nyt niin hirveän pahaa ole. Odotellaan, että aika loppuu, että saadaan suurempi tulos ja sitten voidaan lähteä etsiä paperia, voidaan niistä. Vielä olisi minuutti. Mä en tiedä, onko tämä hirveä pettymys kaikille, kun tästä mitään hirveätä, ihan kauheita reaktioa tullut, mutta jonkinlainen. Joo. Puoli minuuttia vielä. Tuli tosiaan joululahjaksi saatua tämä ja tuolla odottaa sitten vielä toi Satan Stow, semmonen maailmantulisin tikkari. Jännä nähdä, että minkälainen homma se sitten on. 10 sekuntia. 5 sekuntia. Noin. Että se olisi suoritettu. Katsotaan, siis löytyy jostain paperia. Voi voi. Sieltä. Kyllähän tuo polttelee vieläkin suussa, mutta tosiaan tää paperi olisi pitänyt varata tähän. Joo. Eihän siinä. Kai sitä täytyy maitoa vähän ottaa, että pääsee eroon tästä pienestä poltteesta. Joo. Eihän siinä. Heitä videolle peukku, jos tykkäsit, nappaa kanava tilauksesta. Nappaa kanava tilaukseen, nähdään, että tehdään ensi kerralla. Ja jos olet tehnyt tämän haasteen, niin heitä linkkiä tonne alas, jos olet jossakin videon pätkää tai kuvaa, niin minä käyn katsomassa. Muista tilata kanava, niin nähdään, että tehdään ensi kerralla. Joo, moi. Seuraavasta päivästä vielä moi. Jos joskus joku vielä päättää tehdä tämän haasteen, niin ensinnäkin helvetin typerää, toisekseenkin syökää kunnolla ennen haastetta. Mä olin tuona päivänä, kun mä tein tuon haasteeni, eli siis eilen, syönyt pelkästään aamulla vähäsen, ja sitten mä illalla tein tuon haasteen. Niin noin tunti tuon haasteen tekemisestä, aivan hemmetimoinen vatsan polttelu, kesti noin puolitoista tuntia, ja se noin niinku tuli hiki oikein niin kuin kunnolla pintaa ja niin kuin siis otsa oli ihan kylmä ja niin kuin tärisytti ja vähän menes huimataan, että kannattaa syödä kunnolla, että tuo ei tyhjää mahaa ole kovin hyvä juttu, mutta suu kestää paremmin kuin maha, mut joo. Ei kannata. En suosittele kyllä kellekään, mutta ihan jännä kokemus. Jos haluatte tehdä, niin omilla vastuilla ei. Mä en ole kannustanut. Mutta joo, palataan seuraavassa videossa. Hei.